Brunen oli miesten kilpailun kolmas 26,7 sekunnin erolla kärkeen. Naisten 7,5 kilometriä sujui täysin Sanna-Leena Perungan hallinnassa. 23-vuotias Perunka oli nopein hiihtäjä ja paras ampuja, muutahan ei ampumahiihdossa tarvita. Perungan kausi alkoi kotimaassa hyvin, mutta maailman cup on sujunut vaatimattomasti. Nyt tuli uran ensimmäinen Suomen mestaruus Antterselvan korkean paikan leirin jälkeen. Siis kyllä mulla ihan selkeä tavoite oli, kun lähdettiin kauteen, että sait mestaruuden. Tuntui kyllä tosi pahalta tänä aamuna, että ei osannut kyllä yhtä sanoa, että onko se nyt niin edes tavoitteellinen tänä päivänä. Maajoukkueurheilijat pitivät pintansa. Outi Kettunen hävisi voittajalle kahden sakon rasittamana, minuutti 17 sekuntia. Niina Jyrkiäinen oli kolmas. Huomiset takaajokilpailut nähdään TV2 kello 15.10 alkaen. Myös suomalaisille hiihtosuunnistajille on päivä ollut menestyksekäs. Slovakiassa nuorten MM-kilpailuissa tyttöjen viestijoukkue voitti kultaa joukkueella Salla Lehto, Kirsi Vanhalakka, Aino-Maria Hirvi. Poikien viestissä Suomi oli neljäs. Maailmankapin miesten viestissä Suomi oli ykkönen ja johtaa kokonaiskilpailua. Viimeisessä osakilpailussa neljäskin sija riittää CAP-voittoon. Naisten yhteispisteissä tänään hieman epäonnistunut Suomi on kolmantena vain pisteen päässä Ruotsista ja Venäjästä. Ennen kuin mennään jääkiekkoon, kerrotaan vielä, että Suomen jääpallomaajoukkue on hävinnyt välierissä Venäjälle 2-5 kauden pääturnauksessa Kazanissa. Suomen molemmat maalit teki Harri Kauhanen. Jääkiekon hallitseva Suomen mestari TPS tavoittelee EHL-liigan mestaruutta Sveitsin Luganossa. Välierissä TPS kohtasi Metallurg Magnitogorskin. Mustaasunen TPS liikkui avauserässä selvästi Magnitogorskin pelaajia liukkaammin. Tämä siitäkin huolimatta, että Jortikan joukot uurastivat jo neljättä ottelua viikon sisällä. 4 minuutin pelin jälkeen Kalle Saastet pääseekin venyttämään maaliverkkoa Vahalahden ja Virran syötöstä. Tämän jälkeen Magnitogorsk sortuu jäähylyyn ja kolmannen lähes perättäisen 2-minuuttisen aikana Kai Nurminen rankaisee täräyttämällä Kimmo Rintasen syötöstä turkulaisille 2-0. Erätauolle poistutaan näissä numeroissa. Toisen erän alkuun Magnitogorsk tulee uudella sykkeellä ja TPS on alkuminuutit hätää kärsimässä, mutta nuori Antero Niittymäki maalin suulla kestää. Erän ainoa maali merkitään kuitenkin TPS:lle, kun Kimmo Rintanen pääsee tarjoilemaan namusyötön Tomi Kalliolle, jonka 3-0 osuma kääntää vastustajan suun mutrulle ja alkaa nostattaa turkulaisille finaalitunnelmia. Päätöserässä tapahtuu kummia. Hallitseva EHL-mestari Magnitogorsk ei luovuta, vaan 5 minuutin kohdalla valkopaidat jyräävät ylivoimalla ja lopulta Ulek Mikulčík tekee 1-3 kavennuksen. Ja pari minuuttia myöhemmin Venäjän liigan viime kauden paras pistemies Jevgeni Koreshov laukoo numerot 2-3. TPS-pelaajat uinuvat käsittämättömästi ja vain 14 sekuntia edellisestä Dmitri Popov tasoittaa 3-3. 5 minuuttia ennen loppua Aleksander Koreshov unohtuu vapaaksi ja pääsee liruttamaan 4-3 johtonumero. Lopputuloksen 5-3 Magnitogorsk viimeistelee tyhjiin. Näin TPS pelaa huomenna EHL:n pronssiottelussa. Jääkiekon SM-liigassa pelattiin viimeiset ottelut ennen maaottelutaukoa. Jyväskylässä 6 ottelua ilman voittoa rämpinyt JYP sai vastaansa viime aikoina nousukuntoa osoittaneen Jokerit. Rikkonaisessa ensimmäisessä erässä pääasiassa jäähyltiin. Vierailija Jokerit peräti 24 minuutin arvoisesti. Yksi JYP-tilanne jouduttiin kuitenkin tarkistamaan videolta punalampun sytyttyä. Tuomio kuitenkin ei maalia. Toisessa erässä ajassa 33-16 kupari sen rikkoi kotijoukkue. Juuri jäähyltä päässyt Jussi Pesonen yllättää jokerivahti Pasi Nurmisen tarkalla vedolla, syöttäjinä Peter Toon ja Markus Kankaanperä. Kolmanteen erään Jokerit sai hyvän alun, kun kultakypärä Petri Varis pääsi näyttämään ajassa 44-29, kuinka tehdään niin kutsuttu vanhanaikainen ohi JYP-vahti Tommi Satosaaren. Tasoitusmaalin syöttäjänä Dimitri Kvartalnov. Erän lopussa molemmilla oli vielä mahdollisuuksia johtomaaliin. Aluksi JYP pääsi alivoimalla painostamaan Pasi Nurmista. Ja hetken päästä paine siirtyi Tommi Satosaaren maalille, mutta jälleen maalivahti oli parempi, joten jatkoaika kutsui.
Jatkoajalla paremmat paikat oli Jypillä. Aluksi Jussi Pesonen pääsi yrittämään illan toista maaliaan. Ja heti seuraavan aloituksen jälkeen paikka oli jälleen Marko Ojasella, mutta Pasi Nurminen kesti jälleen. Kun Jokeritkaan ei onnistunut maalinteossa, jaettiin Jyväskylässä pisteet maalein 1-1. Ottelun parhaimpina palkittiin oikeutetusti maalivahdit Satosaari ja Nurminen. Helsingin IFK siirtyi maaottelutauolle voittoisena. Pääosassa Saipan kaadossa oli Lasse Pirjetä. 1-0 syntyy Mika Niemisen syötöstä. Mika Kortelaisen 2-0 maaliin Pirjetä antaa syötön. Erän lopulla Saipa kavensi 2-1. Ottelun toinen erä oli maaliton. Kolmannen erän lopulla Saipa yrittää tasoitusta, mutta toisin käy. Lasse Pirjetä tekee tyhjään maaliin toisen osumansa Mika Niemisen syötöstä ja loppulukemat 4-1 iskee Jarno Kultanen niin ikään tyhjiin. Tässä vielä tulokset. Isäntien puolustukset olivat tänään tiukkoja. Vieraat tekivät maalin per joukkue. JYP Jokerit 1-1, HIFK Saipa 4-1, HPK Pelicans 5-1 ja Lukko Blues 4-1. Ykkösdivisioonassa puolestaan vierasjoukkueet ylläsivät. Reissun päältä pisteitä toivat KJT Järvenpäästä, jatkoajan jälkeen Tuto, Uudenkaupungin Jääkotkat ja Joensuun Jokipojat. Sarjakärkien kamppailussa Kärpät voitti kotonaan niukasti Vaasan Sportin. Mika Salo sai viime vuonna Ferrari-sopimuksensa myötä maistella hetken todellisen supertähden elämää. Millaisin miettein Salo tarttuu töihin Saubertallissa? Kävimme ottamassa siitä selvää miehen uusissa kotimaisemissa Zürichissä. Formula 1-kauden alkuun on aikaa tasan 5 viikkoa. Melbournen avauskilpailun jälkeen Mika Salo saa heittää haaveensa rauhallisista kävelylenkeistä. 17 osakilpailua joka toinen viikonloppu on kova urakka, kun aikaa pitäisi löytää myös auton kehitystyöhön ja sponsoreiden viihdyttämiseen. Tuttuun tapaan Noriko vaimo seuraa miestensä kisapaikoille ympäri maailman, mutta kolmas perheenjäsen, reilun vuoden ikäinen Leila koira, joutuu ikävöimään isäntäänsä kotona. Näissä maisemissa silmä lepää, mutta Mika Salon toi tänne Sveitsiin ennen kaikkea maan keskeinen sijainti Euroopan formulakartalla. Tältä Zürichistä on alle 2 tunnin matka lähimmille Grand Prix-radoille, muun muassa Italian Monzaan. Sveitsissä on myös hyvä harjoitella. Salon asunto Meilenin kylässä sijaitsee lähes kilometrin korkeudella. Auto varmaan pystyy ajaa ilman, että olisi missään huippukunnassa, mutta se kaikki muu, mitä siinä ympärillä tapahtuu, niin sitä varten pitää olla kondiksessa. Ja sitten vielä lisäksi, että jos tulee joku kolari tai sattuu jotain, että rikoi itseäni, niin paranen paljon nopeammin, jos mä oon hyvässä kondiksessa. Salolla on tänä vuonna myös yksi aivan erityinen syy hankkia ruutia lihaksiinsa. Ferrin lopin vähän liian hienoihin juttuihin, että sille ohjaustehostimet ja muut. Ja nyt tässä Sauberissa ei olekaan ohjaustehostinta enää. Et ei varmaan kovin monta autoa löydy. Et mä kuulen, että Jaguarilla ja meillä ei ohjaustehostimet, että kaikilla muilla on. Mika Salo aloitti Formula 1-uransa syksyllä 1994 Lootuksella. 3 vuotta Tyrrellillä ja 1 kausi Rossilla eivät suurempaa menestystä tuoneet. Viime vuonna Salo ajoi 3 kisaa Barttallissa ennen kuin Michael Schumacherin loukkaantuminen avasi tien Ferrarille ja menestykseen. Eikö Sauberilla sikäli turhauttavaa ajatte tietää, kun te ajatte Ferrarin moottorilla, niin te ette koskaan saa sitä ihan yhtä hyvää, millä Ferrari ajaa, jolloin kilpailun voitosta voi olla aika vaikea taistella? Joo, no mä oon ajanut nyt niiden uusia moottoritestejä aika paljon, että en mä usko, että siinä paljon eroa tulee olemaan. Niillä on vähän kevyemmät vehkeet vaan ja ehkä vähän enemmän voimaa, mutta se on niin pieni, että toivottavasti meidän auto on vaan sen verran parempi kuin niiden uusi, että me voidaan sillä korjata se. Mihin sä realistisesti uskot, että tänä vuonna Sauberilla on mahdollisuuksia? Se on vaikea sanoa, että Ferrari ja McLaren on 2 ekaa joka tapauksessa, 4 ekaa paikkaa on mennyttä jo. Salon aisaparina Sauberilla ajaa Pedro Diniz, joka tuli tutuksi Arrowsilla jo 2 vuotta sitten. Se oli vähän jo ongelma siellä, että Pedro maksoi periaatteessa koko budjetin, niin, tai Pedro isä, niin se oli vähän nihkeetä välillä se touhu siellä, mutta niin se oli kaikki muukin, ettei se nyt ollut mitenkään hurrattava se touhu muutenkaan. Että kyllä tämä on ihan eri tasolla tämä Sauber kuin missä Arrowsilla.
No niin, USA:n Lenny Kreitzelburg on uinut lyhyiden ratojen maailmanennätyksen 100 metrin selkäuinnissa 51-28. Berliinin maailmankapissa syntynyt tulos on 15 sadasosaa Jeff Rousin jo 8 vuotta vanhaa ennätystä nopeampi. Purjehduksen America's Cupissa ratkaisu finaaliin pääsystä jää viimeisen lähdön varaan. Italialaisvene Prada Challenge pystyi nimittäin tiukassa paikassa voittamaan sarjaa johtaneen America Onein. Prada otti edun toisella osuudella, kun America One sai poijua lähestyttäessä rangaistukseksi ylimääräisen käännöksen estäessään Pradaa. Tilanne on nyt 4-4, ratkaiseva startti huomenna. Sitten kotimaan palloiluihin. Sulkapallon SM-kisat käydään nimittäin viikonloppuna Helsingissä. Naisten ehdoton ykköspelaaja, Tanskassa harjoitteleva Anu Wäckström, tähtää tiukasti maailman huipulle ja on saanut taustajoukkoihinsa yllätysnimen. 22-vuotias Anu Wäckström on hallinnut naisten sulkapalloilua Suomessa jo pitkään. Maailmanlistalla sijalle 29 noussut viime vuoden PM-kisojen kaksinpelin finaalisti tähtää maailman huipulle. Tanskan maineikkaassa IBA-sulkapalloakatemiassa harjoitteleva Wäckström panostaa lajiin totaalisesti. Tällä hetkellä mä pistän ihan kaiken tähän, koska mä yritän päästä Sydneyn olympialaisiin ja mä oon pelannut hirveästi kisoja ja treenaan ahkerasti siellä Tanskassa. Wäckströmiä ohjaa maailman huipun tuntumaan maineikas mestareiden tekijä Mihail Jeltsen. Hän on kehittänyt hirveästi mun tekniikkapuolta ensin ja nyt me ollaan ruvettu kehittämään taktisia ominaisuuksia ja hirveästi tätä mentaalipuolta. Harjoittelu on nyt niin kuin ihan maksimaalista mun mielestä, mutta toisaalta se kivasti, jos rupeaa voittamaan isompia kisoja, niin voisi saada vähän jotain rahaakin. Anu Wäckströmin ja sisarensa Niinan taustahahmona on kaikkien aikojen suomalainen sulkapalloilija Pontus Jäntti. Olen tarjoutunut auttamaan ja yrittää hoitaa sitten tämä taloudellinen puoli, että tytöt vois rauhassa keskittyä pelaamiseen, koska se on kuitenkin yksi erittäin merkittävä osa koko tuota satsausta, että ei sellaisia tavoitteita, mitä tytöt on asettanut itselleen, niin ei niitä saada aikaiseksi pelkästään talkootöin tai vanhempien lompakolla käymällä. Marginaalit maailman huipulla ovat pienet. Ne on tosi pieniä asioita, että siitä ei pysty sanomaan, ei pysty niinku ottamaan sellaista yhtä. Niinku jos on tiukka matsi, niin se on, ratkaisee sitten, että kummalla pää kestää. Ja nyt illan palloilutuloksiin. Koripallon miesten SM-sarjassa Pyrbasket voitti Nokian 93-82. Pohjois-Euroopan liigassa Honka kukisti Tallinnan Kalevin 3 pisteellä, mutta Topo kärsi niukan tappion Buråsissa. Naisten SM-sarjassa Forssa rökitti Nokia